asiassa. Kello on siis 10:07, tuo lauantai. Meidän liikehäys tänään siis kiinni. Mutta... Niin, meidän liikehäys tänään kiinni, mutta... mä lupaudun mennä tekemään yhden kampauksen. Joten... mutta tota... No, hyvä pennytys oli. Niin tota... Ose, ootko nyt pois naamasta? Au, älä pure korva. Niin, niin tuota. Mitä piti sanoa? Mä muistan, kun Ose häiriköi. Mä olen sieltä Kuopion iloa, kun hän on synttärijuhlat. On tänään. Ja sitten... Osku, älä pure korvaa. Ai. Joo, mut siis mä heräsin aika myöhään silleen, että mun pitää olla 8 siellä. Tai suunnilleen vähän yli 8. Mut mä en varmaan pistä naamaan kuin vähän jotain ripsaria, jota mä nyt vähän tätä ihmiselle. Koska mun pitää leikata illalla uusiksi, tai se on ihan turhaa. Ja niin, tää vielä. En mä muista mitä mut asiaa mulla oli jotain, mutta nyt mä ainakin rupeen. Vähän käyttää koirat, koska tää yksi hullu täällä sekoilee. Koirat on nyt käytetty ja se oli hirveän kylmä. Mutta tosiaan kello on nyt 25 yli ja mun toi Iiris tulee hakee mun tasalta, joten ei mulla sinänsä niin kuin kiire on. Mutta kun mä en syös aamupalaa tai mitään, niin ei vähän tässä rauhassa vähän laittaa meikkiä silleen. Mä nukuin tosi huonosti, koska Loki näki koko ajan jotain näkyjä täällä nurkassa, että täällä olisi joku ihminen tai jotain, se haukkuu koko ajan. Creepy much. Mutta ei vaan mitään. Eihin kyllä ottaa päivänä, jos haluan tämän kaupaushomman jälkeen, koska Laura tulee vasta iltapäivällä, mutta se voi olla myös virhe, koska sitten kun mulla on kuitenkin aika paljon tekemistä, joten katsotaan. No, nyt alkaa olla vähän ihmismäisempi naama ja tein jonkun sotkuksen tänne päälle, että mun hiukset eroavat mun naamassa, kun en viti hirveästi niitä laittaa, kun mä laitan ne kuitenkin illalla. Ja jos te seuraa mun muissa someissa, niin mähän siis, jos et huomannut, niin värjäsin mun hiukset vaaleista tämmöiseksi tummaksi. No oli tarkoitus olla niinku periaatteessa täältä latvastakin ihan hitusen tummemmat, niinku, et melkein niinku tummat kokonaan. Mut sit kun ei mennyt, kun mä sekoitin vähän mitä mä löysin kaapista, niin ne ei mennyt sit niin tummaksi. Niin sit mä ajattelin, että no samahan mun on nyt antaa niiden olla niinku vähän aikaa tälleen violetit täältä latvasta. Ja vähän kirkkaammat siis, ja sitten laittaa se tummaksi joskus kun jaksan. Ja ne on ihan hirveän näköiset, koska mä oon leikannut näitä, mä just mietin, että siitä on useampi kuukausi siis. Varmaanko melkein puoli vuotta varmaan, kun viimeksi leikattu nää hiukset. Niin nää alkaa olla niinku sillä, että mä en saa harjaa kohta läpi. Niin pitäis täältä niinku sentti leikata tai kaksi, niin ne menis taas niinku normaaliksi, mutta sitten mä nyt pärjää. Mä tehtiin vielä joku huulipunaa ja sitten mun pitää varmaan ruveta jo lähtemään kelloa varttia vaille. No mutta siivosin tämän mun meikkiluotan. Heitin täältä kaikki turhat pois. Siivosin tämän. Ja lumivärit on nyt kauniissa järjestyksessä. Ja myöskin kaikki kontourit ja highlighterit ja muut. Ja myöskin huulipunat on nyt kahdessa tämmöisessä astiassa. Tässä on vähän enemmän semmoista niin kuin paremmat ja semmoista, mitä mä niinku enemmän käytän, ja tässä on sitten niinku muut. Mutta tota, nyt mun pitää ruveta etsiä joku huulipuna. Mä mietin, laittaisinko mä jonkun punaisen. Tekis mieli laittaa joku kirkas punainen. Mutta mistäs mä kirkkaaksi punaiseksi muutun? Mulla on varmaan näissä nykseissä joku sellainen. I think so. Tuossa olisi toi Milan, se on aika hyvä. Mä en tiedä, osaanko mä rokata tätä punasta. Pitäisikö kokeilla? Kokeilla. Mä kokeilen tätä. Toi puoli on kyllä ylempänä. Eihinkään mä fiksata vielä, se mulla on vähän kiire jo. No, kokeillaan. Mä oon nyt pikkuhiljaa olla ready to go tästä. Mä en sitkään roskiksen viemässä samalla. Ja laitoin vielä farkkutakin tähän päälle. Tää on tuolta... Onkohan tää Evenet Odin Zalandolta tilattu? Missä lukee tää Don't Look Back täällä takana. Ja sit laitoin vaan nää ratsastuskengät. Ja joo. Nyt mä otan roskikseen ja lähden jo ulos oottaa sitä irkkua varmaan. Mä tulin nyt kotiin.
Ja mulla on mennyt sen 45 minuuttia ja kävin kaupassa sit hakee iltapäivälle semmosen valmis salaatin ja sitten ton aamupalaksi yhden croissantin ja sellaista. Mä rupean nyt kuvaamaan suosikkivideon eka ja sit mä rupean keittää aamukahvit. Mulla on ihan jäätävä hedari, joten mä tarviin sitä kahvia asap, mutta pakko kuvata tää video nyt, koska mun pitänyt kuvata tää viton kauan. Suosikkivideo on nyt kuvattu ja vaihoin vähän tämmöset mukavammat kotivaatteet päälle. Aion nyt pestä mun meikit, koska tosiaan teen illaksi sitten uudet, joten mitäpä näillä nyt teen. Saan naamaa vähän levätä ennen kuin rupean laittaa taas uudet pakkelit. Joten nyt mä sen naamaan laitan kahvin tulille. Kun on läskeily aamupala, siis mä en tiedä, mä syön näitä kaikkia. Tuo on vielä joku kinkkujuusto. Mutta jospa mä jaksan. Nyt pakko yrittää syödä iso aamupala, koska älä aloita, please. Pakko yrittää syödä iso aamupala, koska mä en syö kun sen salaatin myöhemmin, niin että mä en illalla sitten kuole. Nyt mä ruvetaan katsoa ehkä New Girl poikien kanssa. Tai Joan Unsorted-videoita. Ehkä New Girl, koska mä jumin katsoa sitä showta. Joo, kello on nyt 12. Ja Lauran kanssa oli just puhelimessa, lähtee kohta ajaa tänne. Joten mun suunnitelma on siis mennä tonne. Oli mennä suihkuun, mutta kun mä lähdetäänkin käymään kaupassa heti kun Laura tulee. Joten mä käyn suihkussa vasta sitten, kun mä käyn kaupassa hakea sille jotain syötävää ja illaksi jotain sipsejä tai jotain sinne kemuihin. Ja sitten limpparia huomiselle aamulle. Mut joo, mä nyt jotain hengailen ehkä tovella tuota Joan Unchartedista tässä odotellessa hetken. Laura on kuulemma tulossa, tai ihan tässä huudeilla, joten mä nappaan nyt kamat ja lähden ulos. Käytin kaupassa kessiä. Hienoinen. Ja Mälli on tällä tässä fiilissä. Todellakin. Tällä kytäkäs mummia. Ja suihku. No, ei yhdessä siis. Niin tänään siinä on jutut jos nyt Let's roll, bitches. Hollo. Joo, nyt mä kävin itse suihkussa. Tai en päässyt kyllä siis hiuksia tietenkään, mutta muuten. Ja Laura on suihkussa, mä oon tekee omia meikkejä sillä aikaa. Mä taidan ehkä ottaa siitä pienen imelapsen.
tänne. Kello on 4 ja mä rupean laittamaan mun hiukset ekana. Kuulutko joulua? Osen mielestä on. Nyt on hiuksetkin done and done. Ja Lauran hiukset done and done. Ja meillä on tässä nyt aikaa. Mihin mä kuvaan? Noin puoli tuntia niin kuin lähetään. Pitäis katsoa vain joku YouTube-video, niin menis varmaan aika hyvin. Pitäis katsoa se. Mutta me ei ole keskittyä. Katsotaan enemmän YouTubea. Okei! Mut sehän tuot mun. Et nähä se matsi. Nyt me lähdetään ajamaan. Kello on varmaan just jotain. 20. 20, joo. Ja mennään viemään noi lapsoset sinne mummolle ja... Huh! Sit lähdetään ajaa Kuopioon ja haetaan Jenu. Woohoo! Get the drink on! Onks tää orihakki jotenkin hirveen täällä? Ja sit tota... Hei pojat, älkää... Tuleeko sekoilee sen? Noin niin tota... Joo, niin käy vaan Jenu hakee sitten musakeskukselta, kun se tulee sovittaa yhtä mun nahkatakkia siihen äitin luon. Niin. Katsotaan se hakee ja sitten lähdetään yhtä matkaa. Kinkereihin. Tiedätkö me ne sipsit ja kaikki juomat? Mä sanoin, missä sun juomat? Vittu, se otat sen kokiksi. Mä oon kaksi sideriä. Kaksi sideriä, joo. Känni päälle. Nyt olemme Lauran luona ja Jenu käytiin hakemassa. Ja pitää vaihtaa vielä vaatteet ja sitten lähtemme partyhauseen. Nyt kuvataan sitten puhelimella loppuilta. Ville. Voi vittu. Hyvin toimi. Ville kusi tämä homma. No vittu please. En mä edes yhdistänyt siihen. Se niinku yhdisti heti, kun se päätti. Ville. Mut siis tää on parhain video, mitä on. Niin. Parhain. Oletteko vittu Iisaa? Hello, it's me! It's Mario! Olisiko apteekkarin karaokepuoli mitä? Ei. Nousu! Mennään nousu! Tujaakaan. Mennään nousu! So, how are you doing? Oh, very nice, very nice. Hyvää huomenta, nyt on sun aamu. Kello on jotain yli 10 jo. Mulla on vielä ääniset meikkipohjat naamassa. Mä eikö pestänyt vielä. Ja... on tässä vähän kokista ja menisin kohta ehkä mennä suihkuun. Me ollaan myös straksiin, kunhan tästä nyt saa itse ihmisen näköiseksi silleen. Ja Laura makaa vielä tuolla. Kyllä se on rankka elämä. Lähdetään nyt kello 11:30, niin käymme tässä äitin luon. Se soitti, että tulenko sumpille ja munalle. Niin minähän menen kutsuessa. Mä en sano, että tulee. En sano, että tulee kutsuessa, mutta mun mielestä se olisi mennyt yli. Tämä on siis nuhun tytut ja edettänyt tästä elämään. Kukapa mua jaksaisi. Mutta mä siis laitoin päälle Ville Galle. Ja mun hiukset märät, mä kävin suihkussa ja Laura lähtee Star Warsillekin seissä, koska väijäni. Hei Apple! Hei Apple! Arvo mitä mä voin ottaa mukaan. Mulla on sun äiti niitä meikkejä. Äiti, mulla on sulle niitä meikkejä, mä unohdin ottaa ne mukaan. Tuot samalla arvoisin puhelin. Ei kun mä unohdin ottaa ne. Mä unohdin ottaa ne. Joo on. Äiti, mä unohdin ottaa ne. Äiti, mä unohdin ottaa ne Kuopioon. Hei Petra, otta mä kiiltä yhden ekosentriä, kun tuutin voi minussa. Joo, ei. Äiti, mä unohdin ottaa ne Kuopioon. Ai joo. Niin voi hitsi pitsi. Siinä oot rakas, oot!
Mälli. Se on sitruunamelissa, on se uusi. Sitruunamelissa mälli. Mä rupeen meikkaa. Ota vähän makeuppia. Jeesus Kristus! Mä makeuppia naamaan ja kohta me lähdetään sinne raksiin. Mun ei kyllä märät, mutta mä ajattelin, että mä tekisin vaan sinne nukkuron tänne tai onnerin. Mistä ne menis? Jos sulla olisi mulle harjava. Joo. La la la, menemme nyt raksiin. Jee! Koska nälkä. Kuvaaks tää jo? Ai, kuva. Me käytiin syömässä. Ja unohdin yleensä kuvata siellä mitään. Ja nyt me ollaan myös takaisin. Ja kohta me lähdetään matkukseen. Jep. Kävin ostamaan nyksin semmosen glitterin. Mut mulla ei ole siihen primeriin, joten mä en oikein tiedä miten mä sitä käytän, mutta katsotaan. Mä laitoin nyt kamat kasaan. Meillä on lähes kohta matkuksen kautta sinne. As you will. Boy. Me tultiin matkuksen pihaan ja niin, me mennään käydä matkuksessa ylläri. Mä en kyllä ottaa kameraa, ehkä kun mä puhelimella jotain, jos kuvaan. Me varmaan vaan kierrellään vähän ja ketään kiinnostaisi. Tapeta itsemme myös, että se tietty voisi olla ihan hyvää matskua, mutta kukas mä sitten lataan se video. No pitäisikö sitä... No en mä tiedä. Parttubanaani alkaa hajota käsiin. No pitäis mennä kohdella rullaaksi. Ehkä että jarrut toimii mielellään ja siinä on semmoset asiat. Jos testataan. Ennen kuin isketään mihinkään moottoritielle. Oltiin nyt just Himbeen ja me lähdetään tota... Moi ystävät! Moi! Tätä jättää nyt pojat vähän pienellä ulkoilulla ja sitten syödään patonkeja. Mä esittelen myös kohta, mitä mä ostin Ikeasta ja muualta. Ja näytän ne myös kohta. Geronimo. Tuo Hyi vittu, tuohon kapersit. Luki! Miks sä oot? Sanoit muuta pyyhkiä sen persit. Mä pyyhkiä sen tuohon. En myös, se enää on. Va? Kuka ei kaivannut? Mitä sinä rotan? Tässä! Tapa. Miksi sukilla on ollut aiemminkin tommonen rotta? Tapas! Hyvä! Kyllä se ei kuole. Se. Se oli ainakin menestys. Tämä oli. Joo. Sitten ostin kauhoja. Kauhoja? Ikästä ostin tällaisia. Mä ajattelin, että tällä on turvallisempi tällä pihdillä, niin ottaa noin leivänpahtimista leivät. Akku loppuu nopeasti. No, meidän pitää vaihtaa laitosta. Kamera. Se rupesi vilkkumaan. Joo, se loppuu ihan kohta siis. Vaihdetaan puhelimeen. Eli siis, tää sillä, että mä... Mä ajattelin, että turvallisempi tällä ottaa leivänpahtimesta kuin veitsellä leivät. Että en ehkä kuola sitten ihan. You don't see. Sitten ostin toisen vesipullon. Mulla on jääkaapissa toinen tällainen, mikä on yläriittäinä vettä. Kato! Nousi vittu käsite. Mistä ostaa omaa? Niin joo, se ei maksa noista paljon. Pitää joskus ostaa toinen. Katta! Tapas! Pois. Sitten ostin Winter kynttilän. Tällainen. Tässä oli kaunis astia. Aika joulunen kyllä. Mm-hmm. Aika joulu. Sitten omena. Omenan tuoksuinen omenakynttilä. Varmasti kynttilöitä siis. Hamstrasin, että se on nyt tässä. Sitten oli näitä. Vaniljajäätelö ja vohveli. Mikä kuulosti mielenkiintoisena. Ja ällömakeet. Näissä semmoset... Oksemus. Mä oon jo suuri.
Sitten on vielä tämmöisiä tuikkukippoja. Mä ajattelin, että nämä on syksyksi ihan värisiin. Näkyykö väliin? Näkyykö kello? Todellakin. Tukka hyvin. Joo. Ja sitten vielä hurma. Kynttilähova tämmöistä. Eli lähinnä ostin kynttilöitä. Ostin esimerkiksi näitä cotton tuoksuisia tuikkuja. Nämä on hirveän hyviä esimerkiksi raikkaita ja yeah, fresh. Ja sitten tämä tukka on kyllä. Ja sitten vanilla. Koska nämä vanilla. On näitä vanilla, tässä lukee vanilla. Vanilla. Mulla on näitä siis kotonakin, mutta niitä enää pari, niin ostin lisää. Ja sitten vielä yksi kynttilä. Mitä laittaa uusi suojaa sitten? Mulla on. Mä en voi laittaa sitä vielä, mä ootan, että se menee paskaksi. Niin täysin. Tää menee näyttö paskaksi. Niin. Sitten on tällainen, joka tuoksuu metsälle. Siis tää oli joku semmonen, mun mielestä se luki jostain ihme kuusesta. Candle, Pine Forest. Mikä se? Mäntymetsä. Just niin. Niin mä en oikein ollut tästä varma, mutta tässä oli kolme näitä, niin mä halusin sen siksi. Sun lempi asia metsä. No mä ajattelin, että mä en tykkää olla metsässä, niin ehkä mä tuon sen metsän kotiin. Tai ne näytää käytä. Tarvitti perittu. Ne perittää mua koskaan kuin. Sitten on vielä rakkauspaita yksi. Kerrankin mun bosat mahtuu. Tällainen pitsihärpäke New Yorkerista. Tällainen. Very pretty. Tämmönen cropped mittainen. Näin mä sitä pidin. En maksanut kuin kybän. Joten mä ajattelin, mä en tiedä oikein minkä kanssa tätä käytän, mutta varmaan housujen. Joten huomaatte väsyttää. Siinä ne ostokset tässä olla. Mikä niin. Eikö se ollut semmoinen vaalea iso kynttilä kans? Vai et sä ottanut sitä? Et varmaan. En ottanut. Tää on musta vaan tää kunni ja sitten toi omen. Joo. Mut siinä paljon ne ostokset. Nyt me ruvetaan paistamaan patonkia ja syömään ja katsomaan. Pretty Little Liars. Blablabla. Lauran kanssa katsottu jotain about miljoona jaksoa tätä Pretty Little Liarsia vaan täällä ja Ja. No en mä tiedä. Ja niin, mä otan vähän sipsiä vielä tässä ja kello pari 9. Katsotaan vielä varmaan pari jaksoa. Me katsottiin täällä vielä vähän ja me katsottiin Zoen video ja kello on 11 ja me ruvetaan nukkuu, koska mitä aamulla töihin. Ja tykkäsit. Kiitos kun katsoit, jos tykkäsit, laita peukkua ja tilakanavaa ja elämääs. Häh? Elämääs. Joo, näin täytyy tehdä. Joo, moro!